Morjensta. Ja morjesta teillekin. Ja niin, siellä on, terve vuosi. Mm. Nyt on opittu uutta aika paljon, että Insta 36-kamerataan käytti itse asiassa aika paljonkin. Mulla oli, siinä oli yksi asetus, minä en muistanutkaan sitä. Ja metsä meni minua aatto, se saattiin kuntoon. Se otti, joo. Mikä se oli se hieno stilttikuva, kun se oli? Niin, stillikuvia se jotakin semmoista. Jännästi niin kuin otti, vaikka ei pitäisi ottaa valokuvia, semmoinen asetus oli siinä pian. Kyllä, niin nyt saattaa ehkä jopa onnistua, että saattaa vielä tulla illalla yksi video siitäkin, jos kerkin, tämän huomenna, niin se on mikä, kokeilu. Mikä timeä lapsehan se on? Joku semmoinen asetus. Katolla, nyt ei välitä, että ei pystytä ajamaan, tämä ei. Sen verran on kylmä, mutta... Siinähän se länteläinen on. Ne. Vähän kohmeisen näköinenhän se on. On se. Siinä eilen tappelin ja yksi tuo pultti jäi kiinni tuo hylsy. Mun pitää hakata se irti tuo se mutteri sitä hylsyä. Nämä on erikoiskiertepultit. Niin kai se on. Tämä näkyy, tiheä kierre näkyy ole. Onkohan sama pultti kuin näyttää niin kuin Volvossa on meillä traktorissa? Niin no en tiedä, ilmeisesti Fordin 5-tonnisessa kuulemma samat olisi nuo puntti ja muu. Jaa, voi olla sekin. Enpähän minä muista, mutta... Ne on monessahan saattaa samanlaisia. Niin on. Meillähän oli silloin se oli Leolandin vielä se kaivuri. Joo. Siinä ei ollut tätä etukaa. Tämähän on Leilandi kanssa. No onko se Leolandin moottori? Leilandin moottori. No se on, joo. Leolandin teollisuusmaa. Joo, se on silloin samaa kuin... 272 kuin tämä. Joo. Onko siinä kuten, että onhan tässä jo hydrostaattinen veto? Muunnin kohdalla. Niin, siis se, joo, semmoinen on niin kuin meillekin oli siinä. Joo. Siinä on läntelä. Nelivaihetta ja suunnanvaihe ja muunnin kone. Joo. Ja meillä oli sillä, että ajuu... Tässä on jarrut, meillä ajettiin sillä polokimella oli siinä. Joo. Se ajuu ja... Oliko siinä telat? Ois siihen oli telat, mutta ei ne ollut koskaan meillä pian. Joo. Tämähän on vähän sillä ilman Metsola Erkillä uudempi tämä. Niinhän se oli. Mm. Se on tota... Sä pitäis kysyä, että mikähän siihen Erkin kaivuriin niin, silloin tuli. Niin, jospa tähän tullaan samaa pitää. No se pitää Erkille meidän soittaa niin. Sit. Oven lukko, mulla on asiat on lukotkin, kun tulis pikkusen tota... Vähempi pakkasta vaihtais nuo lukot. Ei näitä tota niin sanottaa, niin ei oo mikään mehulinko. Eihän tämä paljon vuoja. Ei oo, minä oon seurannut, että ei tuolla mitä on tippunut, niin on ollut tota sulanutta vettä. Kyllä. Niin ei, on kyllä tosi kuivan näköinen. Ja hyvähän tässä on tämä kaaha, pystyy lumia. On se. Kun nyt on tuota kommentoita sitä, että ilman etukuormaita ei voi elle, no nyt on etukuorma. Se on totta, minä olen, meillä puuttuu se vielä, että tuonne ei ole etukuormaa raktoria vielä ollut. Koti ei ole oikea koti ilman etukuormaa. Kyllähän se vaan monessa, niin kuin sinunkin hommassa, niin varmasti apua olisi, ja niin kuin itsellekin meillä, mutta ne vaan tahtoo olla aika kalliit. No niin, sinä pystyt halakojaa sille. Joo. Säkkiä voit kuvaa tossa. Ihme kyllä tässä toimii jopa tämä pitää kitkin, että ei ole tuota hitsattu tai särehty tai umpella. Se on mekaaninen kylläkin, mutta toimii. Joo. Kertalla aina pari kertaa kokeilun tätä rukkipiikkiä. No. Se on vähän niinku, no sinähän muistat Fordin. Joo, kyllä. Onko sitä kuulunut? Onkohan ajuussa vielä? Onko mitään entisen omista? Onko ottanut yhteyttä? On se nyt otti viimeksi yhteyttä. Viikko pari sitten se on ilmoopetta. Että se on vähän niin kuin joutunut ilmoomasta. Että kyseli multa, että onko siinä semmoista ollut. Ja mikähän oli toinen niitä lämpärin puhaltimia kyseli, että mikähän kun ne on ne pätki. Sekin oli tuttua mulle. Ilmaongelmia siinä ei ollut, mutta se on ne pätki ne lämpärin puhaltimia. Joo. Siinä on kun johtoja heiluttelua, niin se lähti pian. Siinä on kosketushäiri. Niin, varmaan jos sieltä liittimiä rupesi puhistelemaan, niin voisi. Ootan sinä jo tällä varmaan lumia vähän työnnellyt. Onhan minä työnnellyt ja kaivellut lumia, että on harjoitellut kaivamista, niin lumia siirryt kaivumaan. Sinänsä tämä on kätevä, kun on tuo kaivulaite siinä perässä ja monitoimikone semmoinen. No joo, ja ei ole hirmu iso. Ei oo. Ja nättihän tämä on tässä pihapiirissä siireillä, ei tänne laveettiin. Jospa katsotaan nyt, jospa hyvinkin nyt. Mordia minä haastan aina, että pitäis muallata, että saahan tietää, josko mä just tämän muualoisin nyt sitten. Joo. Kahta.
Onko tähän niin saatavana vielä? Onko nämä joskus tähän, niin oliko tässä lukot, että tähän niin sai telat? Saiko tämä etuakseli? Onko tässä on, siinä varmaan luku on. Samalla lailla, että se on vielä. Minä tuossa jo pari tuota tarjosteloja. Mutta tuota, et en tiedä, onko ihan näin vanhan koneessa ihan hyvä idea sitten se. Kyllä se aika koville tuo voimansiirto ehkä joutuu siihen. Se kuulemma kun tuon näissä tuo taka-akselit se katkaisu tuo. Joo, niin se telaa. Niin, että se on tiukalla muutenkin näissä, sitten kun telaa vielä pistetään. En tiedä, saattaa olla, että ei ehkä hyvä idea. Voi olla, että eikö sulla ole telakone tulla tallissa niin, sitten? Niin, no on jos semmoista tullut. No ei mulla oikeastaan ojan kaivuakaan hirveästi. Ei ole. Sanotaan ihan, että tarvitsee umpisuolemmanne. Tosin oli kyllä viime syksynä mulla oli vuokralla oli telakone, kun tuolla mätähtin, niin oli kyllä pehmyttä. Joo, minä muistan niitä videoita, taisin katsoakin Jonni. Ihan mä alamaunua myöten nimen muvassa tuolla. Joo, mutta sieltäkin vaan selvitti. Kyllä, pikkusen jo hirvitty, että mitenköhän tämmöistä. Onneksi siellä kuitenkin sen verran on jotta pohjalla. Että olisitahan sinä kuitenkin kellefirillä suona sen veitti. Niin, voikin. Niin. Kyllä se siellä sitten ihan, mutta kun toiset sanoo, että olisit mennä RH:lla, mutta ei semmoiseen hirveitä kivikkoa ja kannakkoa tuolla, niin ei ehkä olisi kannattanut. Niin muutenkin oli jo silloin remontissa toissa kesänä se vetopuoli tuossa RH:ssa. Eikäs me tuolla jossain silloin RH:lla, oliko se tuolla koivikon takana? Se oli tuossa koivikon keskellä suurin piirtein. Nyt on metri lunta siellä. Siellä on nyt. Siellä pitää tulla sinun koekaivu tälle tekemään. Kunhan kesää tullut. Nee. Ja silloin ei varmaan, jos ponnet juhannuksen jälkeen jo vähän sulas noita lumia. Niin, toivottavasti. Onhan se tuota niin, nyt on kuitenkin, niin tuo varmaan metri löytyy tuosta. On siinä aika paljon kyllä. Tuohon ei ole paljon varmaan edes lingattu edes älyttömästi. No ei se ole tämä tie. Niin, mutta näkyy, että on siinä muuten lunta. Se on se traktorin etuaksel työntää reilusti, kun lähdet tuon. Tällä ajoin vein noita uunista noita hiiliä tuonne koivikon keskelle, niin ei piti välitä kääntyä pois. Työnti keulan, niin tätä myöten työnti tuli tuossa etuakseli yhdessä. En ruvenna sitten rulloamaan. No joo, se on sitten varmaan, olis mennyt pitänyt, pitikö jo kaivu laittele vai tuliko se vielä kuitenkin jälkiä pitkin kuin riimu? Tulipa kittelemällä pois. Joo, näkyyhän tuota, on tuo jossain syvässä käynyt lumeissa, kun vanteet täynnä lumeen. Niin, ja ketjut on pitää olla melkein, ilman ketjuja kyllä ei pääse. Joo, ei meilläkään ei ollut edes niitä, kun ei sillä talavella oikeastaan ajettu joo. Mikä. Mutta täällä se joutunut noita lumia siirtelemään, tai varmaan ensi talvena tullut puusäkkiä ajeltua. Niin. Joo. Vanahat on nuo massikkaan tuli uudet ketjut joku vuosi sitten, niin nuo oli vielä. Sain niistä vähän pätkimällä niin jonkunlaiset ketjut. No ihanhan nuo on hyvän näköiset. Ne on näin pihan ajossa. Ja iso apu verrattuna tuohon kumipyörään tuommoisesta. Kun minä ensimmäisen kerran työntelin lunta tuonne navetan tuonne piättyyn, missä on isot kasat, niin sinne jäi jo kiinni. Niin kuin ei ollut ketjuja. Niin. Eihän se tuommoinen rengas tarvitse kerran pyörähtää, niin se ei siinä istu. Niin, se oli, samassa oli tuossa Wortin pyöräkonnassa. Se ei tarvinnut, kun, vaikka nelivetoa kerran pyörähti pyörät, niin eihän se oli siellä jäätikkä alla. Kyllä. Etkä pesy minne. No samahan se on moottorikelekassa, jos tuonne vetteen, niin kuin katsottiin sinun kanssa sitä vetolenkin neuvoin. Niin. Siellä on oikein nyt, niin pääsit metästä pois. Joo. Sitten. Ei ole vielä tarvinnut vettä millä tuota kelekkoa, mutta ei kiitellä. No ei, kohta, se on. Tämä on kohta jumissa. Ei niin kuin sanotaan sillä, mikä mulla on eka kelekka, sillä ei tämmössä lumassa ei pääsis minne. Ei, sehän oli kappeen se telaa. Kappeen lyhyt telan. Niin on. Sillä, mulla oli kanssa se ihan pätkä, oli se, niin sehän istus tuohon samaan niin tien. Niin ei se, se on toisaalta, että heiluttele sitä ja tie sitä ja tämän, mutta ei se, kun ei mä näin, niin se ei. Se oli hetkessä, oli kaivas itse, se oli heinät lenti. Joo, se kun se puttuu pystyasentoon. Niin. Eikä pakkia eikä mitään. Joo, ei ollut mullakaan silloin. Se oli tuonne reitille se minun nimikä on. Niin, se on. Että ekana talvena sen mä. Semmoinen talvi oli silloin, että ei juuri tiellä. Just ei just pysty pellolla ajaamaan. Se oli omituinen talvi silloin se yksi talvi. Olisiko se ollut silloin 4 vuotta sitten? Niin. Se oli ehkä 3 tai 4 vuotta sitten. Hän oli tosi vähän niin, lunta. Niin, olikos minä vielä taisin Bernerillä olla tuolla töissä tai. Joo. Viikonloput tein aina savotto. Joo, niin ei oli. Traktorissakaan ei ollut ketjuja mulla tuossa tekoraktorissa koko talaa. Viiatti oli silloin raktori.
Joo, se oli sitä aikaa. Kyllä ei ollut vielä valta. Ei. Mä kalusto vaihtuu kyllä. No onhan se Valtra pysynyt ja verkut on kuitenkin pysynyt ja on, taavettikin. On taavettikin, pikkutaavet. No sitä et ole varmaan nähnytkin pikkutaavet. Eikö liveen? Se? Ei, niin, oliko? Mutta oliko se tiellä jo silloin? Hetkeen, milloin tästä tuli pikkutaavet? Vai tuli se eikö toissa kesänä? Oli, on se ollut tuolla, se on. Joo. Tätä rakennustahan sitä silloin tehtiin, kun minä kävin ekaa kerran tällä kurouttajalla. Joo, silloin niin, nämä edellisen... pellit katolle. Kyllä. Ja tämähän on kyllä tullut jatko jo siinä. Niin. No tätä et on varmaan... Oo, täällä se oli se täällä jo, katso silloin viime. Joo. Hetkinen, sehän on toista talaamme jo tämä jatko. Kyllä. Se pitää pikkuhiljaa sitä sinne öljyjä vaihella ja muita tässä keväällä. Joo. Nytpä sitä on länkkäriä ihasteltu ja katoottu ja se on kyllä hyvä, kun iso kiitos siitä, kun sain sitä kamera-apua, se joo, on niinku no tärkeä. Joo, no ei mitään. Kollegalle, niin pitää sen verran. Kyllä ja... pystyy. Kyllä. Ja eiköhän me taas tavata videon merkissä vielä, ei tämä varmaan viimeiseksi meille jää, että eiköhän no me ei. Tuossa kesän korvalla nähdään vielä. Niin. Eipä se on mukava sunnuntaipäivä. Kyllä, olemme. Ja minun puolesta... morjensta tänne minun kanavalle kaikille. Ja... Joo. Joo, kiitoksia minunkin puolesta.